Ne sanoo, että se on jotenkin sellainen vauvamasta ja jotenkin, että se on jotenkin noloa. Liikunta, sitten käden taidot kehittyy, kun tekee keppareita YM. Koordinaatio erilaisissa kouluratsastusliikkeissä. Ja tällä on kavereiden kanssa. Mm-hmm. Joo, no kyllähän mä siitä aikalaisille ylpeä on, että on tosi siistiä, että ihmiset on silloin aikoinaan inspiroitunut musta ja on niinku vähän silleen kehittänyt harrastusta siihen suuntaan, mitä mä oon niinku ajatellut, että millä se olisi hienoa olla. Mä haluan vähän niinku jakaa omat taitoni joillekin muille, ennen kuin mä ikinä lopetan. Vaikka otetaan vaikka Nelli, niin siinä on jotain, niinku missä se on hyvä, mutta se ei vaan itse usko siihen. Ja sit mä yritän saada sen näkyviin, että mitä se osaa. Ja sit se vaan alkaa uskoa siihen. Hidasta. Loistavaa, hyvä, näin! Tosi moni on sanonut mulle, että oh my god, mä oikeesti kehityn tässä. Milloin tulet uudelleen? Hyvää! Mitä sulla askeleet on niin liidokkaat? Mä oon vaan treenannut niin paljon. Mun vanhemmat erosi 2006 ja kun mä en oikeastaan muista mitään siitä niin kuin 2006-2011. Mä en niin kuin muista mitään muuta paitsi kepparit ja sitten Roosan jonkun verran. Elämässä on vaikeita ja helppoja hetkiä ja nämä ei ole ehkä niitä mun helpompia hetkiä tällä hetkellä, mutta niiden yli pitää vaan hypätä